Joo, sitikka. Sitikasta häipyi jarrut. Ja mä ajattelin sitten, että mä alan sitä selvittämään, mistä se johtuu, että ne jarrut on häipynyt, kun poli vaan painu lattiaan ja mitä ei tapahtu. Mutta tuo näyttäisi vähän nyt kyllä siltä, että vika löytyi. Alussa nestettä ei häipynyt ollenkaan, mutta nyt se näköjään tuli maahan asti. Ei auta muuta kuin tunkata pyörä ilmaan ja kattoa. Okei. Okei. Elikkä siinä on nyt sitten syy. Syy miksi mun jarrupoli on niin hervoton. Tää mun kamera kyllä nyt heiluu pahemman kerran, mutta toivotaan, että siitä sai taittolukkua. No joo, nyt on jarrumäntä sisällä ja sattukin löytymään vielä taakse toiset jarrupalat. Toiset näistä on jonnekin jo hävinnyt, että ilmeisesti mä oon vaihtunut vaan toiselle puolelle sitten. En tiedä, mutta laitetaan paikalle. No joo, mä päätin nyt sitten kuitenkin ottaa tän koko satulan tuolta pois. Ja se on mulla yleensä ollut aina tyylikin, että silloin kun laitot avataan, niin ne avataan sitten kans kunnolla. Tässä on tämä osa, mihin palat kiinnitetään. Tässä on sitten nämä niin sanotut liukutapit, ankkuritapit. Kukin voi käyttää mitä nimeä tykkää ja senkin mä sanon, että tähän hommaan niin kuin ei ole yhtä ainoa hyvää keinoa. Tähän on varmasti yhtä monta keinoa kuin on tekijää, mutta tämä on se keino, millä minä aina tapaan tehdä. Thank you.
Sitten mulla on aina tämmöstä niin sanottua jarrun liukkaria. En nyt muista mistä on ostanut, mutta varmaan nyt jostakin Motonetista tai Pilteemasta. Moin. Sitten nämä sisäpinnat nyt on aika hyvät, kun mä oon ne kerran käynyt jo aika huolella läpi. Joo. Mun kumit ei lähtenyt ihan joka kohdasta irti, mutta... No niin, välissä se on jo puhelinkin. Mulla on aika huonot tosiaan nämä kumit, että ne pitää hakea uudet, mutta... Sillä nyt ei tähän hätään mitään voi. Huomenna pitää päästä töihin. Hetkinen. Joo. Tuo tiiviste on aika tärkeä, että se on täällä juuressa nimenomaan, kun täältä juuresta se paska pääsee suoraan tonne putkeen, mutta se, että jos se täällä yläpäässä on niin sanotusti se reikä, niin se ei välttämättä ikään pääse ihan tonne putkeen asti koetukselle, mutta totta kai se on niinku oltava ehejä siitäkin huolimatta, niin kuin tässäkin on. On pelkkä palanen jäljellä, mutta ei se ole. Noin. Sitten on nämä. Nämä on se, mikä pitää myös tuon satulan siitä niin kuin kiinni siinä. Vähän sen niihinkin. Missä on korkki? Joo, ja mä en nyt ota tuonne auton alle enää video, tai auton alta enää videokuvaa, kun mulla ei ole kuin puhelin, millä kuvaa. Voin nopeasti näyttää ton. Nopeasti näyttää ton palojen asettua. Koitan tän nyt tähän vaan, että se
pystyy paremmin havainnollistaa tätä hommaa. Joo, eli sitikka on hyvä mun mielestä ainakin siitä, että se on todella helpot noi jarrupalat asentaa. No, mäntää vielä vähän enemmän sisään. Joo, elikkä ensiksi tuohon. Näin ja sitten nämä tämmöset näin, mitä liian. Tämmöset, mitkä pitää ton levyn tuolla niinku, tai palan tuolla niinku liikkumattomana. Tehän mä nyt niin, että se ei heti kiikkaa toi. Nämähän tuloo tänne niinku näin. Joo, sit on varmaan vähän perkulle, kun pitäis saada toi pysymään paremmin aisoissaan nyt. Normaalistihan palat kannattaa laittaa kyllä vasta tuolla sitten, mutta nyt mulla on niin meinaa olla kulunut tuo jarrulevykin, niin se nyt menee nämä kyllä varmaan sinne ihan heittämällä. Näitä ei millään apinanraivolla kannata sillä lailla lyödä kiinni. Että jos ei se hyvällä mene, niin sitten kannattaa melkein katsoa, että onko joku huonosti. Nimittäin saattaa tuo jarrupala jopa lohjeta tuosta reunasta. Mitkä kivat nämä rautalangat laittaa yksi. Mikäs tässä nyt oikein niin? Tässä kyllä nyt joku häiritsee tässä asennuksessa. No. No, erilaisia nämä rautalankat. En tiedä miksi. No, kai ne sitten. Kaikko ne sitten on. Ainakin se sinne istuu ihan hyvin. Noin. Oho, hyvä liikkuvis.
niin, no nyt siellä. Oho, se tuli jo pois, mutta... Ne on nyt siellä. Elikkä ne tulee tolla tapaa. Tää ei kyllä kuulu muuten tää rautalanka tää. Mun on pakko kyllä käydä kattoo, ettei tonne lattialle jäänyt mitään. Tää nyt näköjään meni vähän tämmöseksi rähelti, niin täällähän se on se toimi. Katoppas kuulua. Näyttäis ainakin samalta. Nyt se ei varmaan mene sitten enää tuonne. Hyvin liikkuu tässä. Joo, no siinä. Mä asettelen jarrut takaisin. Katsotaan sitten. No joo, seuraavana on sitten ilmauksen aika, mutta Tällä on ilmeisesti dieseliä. Mikä nyt ei oikein tänne kuulu, mutta tällä on ilmeisesti nyt jotakin dieselivettä, kun just tuli. Mutta ajattelin, että mä näytän tähän väliin tämmösen vanhan puolalaisen kikan. Elikkä täällä on paskaa, niin kuin nyt näkyy varmaan. Niin se, että miten tuolta saa kaiken tuon, tai ainakin nyt suurimman osan paskasta pois, niin pyörittelet tommosia sopivia tolloja, vaikka nyt pari. Noi. Ja sitten otat paineilin. Näin. Nyt se olisi taas hyvä. Tämä mä vielä käyn jotenkin läpi. Ja tämmönen jarrujen ilmauslaite. Tää ei maksanut varmaan kuin 20. Tää on kyllä ollut niinku villahousujen jälkeen, niin toisesta taas keksin.
Toimii siis ihan paineilma. Niin joo, tässä oli vähän tätä, jos laittaa kasta vielä kiinni. Se vähän vuotaa. Yleensä aina virtoja päällä, mutta en mä tiedä sitten, että onko se välttämätöntä. Ja vähän sen löysään korkkia. Ja se on sitten tärkeää myös, että siellä niinku pitää aina olla sitä nestettä siellä tuota säiliössä. Tietysti, että se niinku on tavaraa sitten, millä ilmata sitä. Ja tuota, mulla itellä tosiaan on tollanen laite, mikä äsken nähtiin. Sen mä oon kyllä niinku, se on kyllä niinku yksi varmasti semmosista niinku käytännöllisimmistä työkaluista, mitä mulla on. Vaikka jarruja nyt ei tarvi usein ilmata, mutta sillä on ilmattu kyllä traktoria ja bobcattia ja sillä on ilmattu kyllä kaiken näköistä, että se pystyy kyllä moneen asiaan ja pienikin kompura sille riittää. Ja toinen mikä on sitten kova juttu, niin on tuo pulttipyssy, sillä kyllä tuota noin niin sillä kyllä säästää paljon aikaa ja vaivaa. Ja tosiaan mä tämän videon tein kahtena eri päivänä. Tuota noin niin, en kerennyt yhtenä päivänä kuvailemaan ihan kaikkia, kun oli muuta menoa. Mutta tässä oli tosiaan niin kuin mun tapa tehdä tää asia. Mä tiedän, että kommenttikenttään saattaa tulla tuota noin niin neuvoja, että miten se kuuluu tehdä, ja se on ihan hyvä, että tuleekin. Sinne voi laittaa niin kuin kaikki mielipiteensä, ja jos oli jotakin, mitä mä tein ehkä väärin, tai mitä oli hyvä tehdä sitten toisin, niin totta kai saa kommentoida ja näin, mutta tässä on minun tapa tehdä, ja näin mä oon itse tehnyt aina, niin en mä nyt paljon näitä tee, mutta varmaan nyt kaikkiin 10 autoon, mitä mulla nyt on ollut, niin on tämän tehnyt, ja aina on jarrut sitten löytyy. Mutta kiitos, jos jaksoit katsoa videon tänne asti ja ota kanava haltuun ja tuota noin, kato ja kommentoi ja tuota noin, niin peukuttele joko ylös tai alas. Ja, tuota noin, niin toi mun Instagrami on Juho Pekka Strang, kaikki yhteen, STRANG on se sukunimi. Ja ei muuta, hyvää yötä.